BMW-rallisarjan pistetaistelu jatkui Lopella ajetussa galoppirallissa. Kuljettajia ilmoittautui kisaan 8 paria, joista 7 taisteli sarjapisteistä. Edellisessä Lahden kisassa hyvää vauhtia alkuvaiheessa kisaa piti Timo Korvenheimo. Onko täällä sama suunnitelma? No joo, siinä ei tässään sattunut mitään, että siinä vaan jo ennen sitä niin meiltä hävisi siinä yksi vaihe ja siitä kilometrin pari niin hävisi sitten loputkin vaihteet, että Ketrakki sanoi sopimukseen irti. Mutta vauhti oli tosiaan kohdallaan, komea johtopaikka hallussa siinä kohtaa. Joo, siihen kisaan valmistauduttiin hyvin ja treenattiin ja ajateltiin, että täällä pitää pärjätä, että kun sora maistuu paljon paremmin kuin sitä pääsi viime vuonna vähän jo harjoittelemaankin, että siellä onnistuttiin hyvin, että harmi kun kävi noin. Meni niin kuin sarjamahdollisuudet siinä. Nyt ollaan täällä Lopella ja minkäsmoisin fiiliksin tänään matka? No nyt ei ole valmistauduttu ollenkaan, että ei ole treenattu eikä muutenkaan, että koitetaan nyt vähän opetella uusia teitä taas tulevaisuutta varten, että ei ole sillä lailla nyt tänään ei ole varmaan yrkkä päällä enää, että pysytään vaan ojien välissä, kun meni niin sanotusti sarjan mahdollisuudet viimeksi. Pistekärjessä galoppirallin starttaa Toni Parkkinen. Pistekärjessä tänne galoppirallin, mitkäs mietteet? Ei mitään, sataa vettä ajeta. Sopiiko se teille? Varmaan se sopii samalta kuin muillekin, eikä siinä. Vähän huonommin näkee ja ehkä vähän liukkaampi, mutta eikä se muuta. Sarjasta on pari kisaa vielä jäljellä, mutta tosiaan pistejohto hallussa, tästä on hyvä ponnistaa loppukauden kisoihin. No kyllä joo, kaikki sijat on mahdollisia, että ykkösestä viimoiseen periaatteessa melkein. Että ei tässä niin kuin voi tuulettaa mitään vielä. Mutta voittoa lähden tältäkin hakemaan. No sitä yritän. Onne matkaan. Kiitti. Mika Salomaalle tarjottiin hieman kotikenttä etua. Pemari-sarjakin lähestyy pikkuhiljaa loppuaan ja täällä toiseksi viimeisessä kisassa Karkkila-Lopella ollaan. Ja mitkäs fiilikset? Ihan hyvät fiilikset. Ensimmäinen kesäkilpailu. Lahdessa ei oltu mukana ja tosi vähän reeniä, että lähdetään harrastamaan. Onko yhtään kotikenttäetua tänään? No periaatteessa vitospätkällä on joskus ajettu, että ei muut. Eli viimeistään siellä sitten isketään muille luukurkoon? Niin, jos ollaan siellä mukana vielä. Joo, kyllä, ja mukava päästä ajeleen välillä taas. Mitenkäs vesisade? No, se nyt vähän ehkä häiritsee, mutta se on kaikilla sama. Pone matka. Kiitos. Kilpailun startti tapahtui Lopen torilta. Harmillisesti vain keli oli kovasti kosteaa, joten suurta yleisöryntäystä paikalla ei nähty. Kilpailun avausekolla oli pituutta tasan 10 kilometriä ja sinne meidät johdattaa Ismo Korkala. Toni Parkkinen on ennenkin yllättänyt kilpakumppaniinsa avauserikoiskokeella hurjalla vauhdillaan. Niin kävi tälläkin kertaa. Mies kellotti lähes sekuntia kilometrillä nopeamman ajan kuin muut. Kakkoseksi ajanut Ismo Korkala hävisi lähes 9 sekuntia. Lasse Hirvijärvi oli avauksessa kolmanneksi nopein. Petri Pousi oli avauksessa jälleen hieman unessa ja tappiota peräti 13 sekuntia. Korvenheimo oli avauksen jälleen nopein jääden pohjista tasan 20. Kakkos-EK oli kisan lyhin pätkä, mittaa tällä pätkällä ainoastaan vajaat 4 kilometriä.
Parkkisen vauhti oli edelleen huimaa ja pohjat syntyvät lähes 3 sekunnin erolla. Korkala oli tällä kakkoserikoskokeellakin toiseksi nopein. Ville Suominen hävisi hänelle 0,5 sekuntia ja oli 3:nneksi nopein ja samalla ajalla myös Lasse Hirvijärvi. Kousi oli kakkoserikoskokeellakin 5:nneksi nopein. Kakkosen jälkeen kilpailun kärjessä kaasutteli Parkkinen johtaen jo 15 sekunnin erolla Hirvijärveen. Kousi oli kokonaistilanteessa 3:ntena, sillä Korkalalle lätkäistiin 10 sekunnin aikasakko kakkosella ja hänellä oli eroa kärkeen 21 sekuntia. Ilman aikasakkoa sijoitukset olisivat olleet päin vastaiset. Ennen taukoa ajettiin vielä reilun 11 kilometrin mittainen 3. EK. Ville Suominen joutui heittämään leikin kesken 3. erikoiskokeella syynä tekniikka vika. Nyt pohjat ajoi aikasakostaan sisuuntunut Korkala. Parkkinen hävisi 1,5 sekuntia ja Kousi oli nyt 3. jääden 9 sekuntia pohjista. Hirvijärvi oli 4:nneksi nopein 0,5 sekuntia Kousilla perässä. Tuomo Hinttu jäi pohjista 10 sekuntia ollen 5. Tauolle saavuttiin Parkkisen johtaessa kisaa. Korkala nousi 3. pohjansa myötä kisan 2. tasan 20 sekuntia matkaa Parkkiseen. Hirvijärvi oli kisan 3. paikalla matkaa kärkeen 23 sekuntia ja hänestä 2 sekuntia perässä saapui tauolle Petri Kousi. Viidettä tilaa piti hallussaan Timo Korvenheimo, mutta kerittävää riitti 36 sekunnin verran. Seuraavilla tiloilla tulivat Tuomo Hinttu sekä Mika Saloma. Nelos-EK oli koko kisan pisin pätkä mittaa tälläkin pätkällä kuitenkin ainoastaan vajaa 15 kilometriä. Oi että. Vittu kun hyppäs se vaihe pois siinä. Joo, ei se mitään. Ja ylite ja sitten oikein. Ja putkamerkki vasen, tää on vähän kireempi. Jonkun verran. Joo, siitä vaan, just. Kyllä, ihan suoraan. Kousi söi tauolla käärmesoppaa tai mitä lie makkaraa. Joka tapauksessa vauhti löytyi nelosella ja siellä syntyivät 5 sekunnin pohjan Parkkiseen. Hirvijärvi oli erikoiskokeen 3:nneksi nopein ennen Korvenheimoa. Korkala kärsi neloserikoiskokeella lasinpyyhkiä murheista ja se haittasi kovassa sateessa paljonkin ja hän tipahti kisan nelospaikalle. Hintun matkanteko päättyi neloserikoiskokeella jarrun murheisiin. Viimeiselle EK:lle lähdettiin Parkkisen johdolla. Kousilla riitti tehtävää, sillä ero oli vielä 20 sekuntia ja matka ainoastaan reilut 10 kilometriä. Ja vasenta aukeaa. Joo, kireä. Just.
Joo, joku siellä oli kokeillut. Etuviisto oikein. Elikkä tonne. Hyvä. Ja sitten vasemmalle 10. Eli tonne. Nyt osui jarru ihan hyvin. On muuten liukas. On se. Nyt tuli aika sop... On vähän, joo. Hyvä. Just. Jatkuu. Ja vasenkin repi! Hyvä. Ja sinne sisälle. Just. Yli vaan. Ja oikein perään. Hyvä. Se oli yllättävän tiukka tuu. Viimeisellä erikoiskokeella Korkala oli jälleen sisuntuneena nopein täräyttäen pohjat reilulla 3 sekunnilla Toni Parkkiseen. Pousi hävisi pohjille 3,7 ollen kolmanneksi nopein. Tulosten näyttäessä tältä kokonaistilanteessa tulokset eivät muuttuneet. Parkkinen kasvatteli siis jälleen voittoon ja 21 sekuntia hävinnyt Pousi oli kisan kakkonen. Hirvijärvi jäi Pousin kakkostilasta 15 sekunnin verran, mutta tiukilla oli kolmostila, sillä vain 0,4 sekuntia voitti Hirvijärvi puolestaan neljänneksi ajanutta Korkalaa. Korvenheimo jää reilun minuutin ollen kisan viides. Ja kisan kuudenneksi kaasutteli Mika Salomaa. Tässä vielä pistetilanne ennen kauden päätöskisaa. Toni Parkkinen vahvisti voitollaan asemiaan kärjessä. Hänellä nyt 96 pistettä. Petri Pousilla pisteitä 82 ja Ismo Korkalalla 64 pistettä. Kärkitila tullaan ratkaisemaan varmasti Parkkisen sekä Pousin johdolla, mutta kolmostilasta kaasuttelevat sitten jo useampikin kuljettaja, ainakin Korkala, Hirvijärvi sekä Suominen. Kympin joukkoon pistensä mahtuvat myös Timo Korvenheimo, Jukka Kapela, Sami Laurila, Timo Back ja Anssi Luoma-aho. Kauden päätöskisa kaasutellaan lokakuun toisena viikonloppuna Askolassa.